Joo, tuota, tästä sitä koukkuun mentuu veneen kattiin. Ajattele, kuule se leikko. Joo, se sen vetti. Joo, tämä koko kyllä koko rakennus voi mahdollisimman. Koko hakuvesi kyllä nyt tämä rakennus. Tässä me... No. Tässä kun peti paikka tässä helikon. Oho. Ja tuossa oli, kato se kaappi tuossa. Joo. Sekin ei kato puhunut pois. No, senthän verhot on kuiten säilin. Ja ne verhot on kato tuossa. Ja tuo hirvitalo tuossa. Niin. Ja tässä me keitettiin kahvia tässä hohelekattiin. Tässä on vielä kato nämä kato vanhan kansan nämä. Joo. Ja biisi tuo. Justin sitä biisi. Biisi ja hella. Hella ja biisi. Joo. Joo, se ajanhammas kuin reppi asunut kuin voi helekat. Kieto, se mä nyt on ollut tämmönen jo monta ketään vuotta. Joo, niin on. Jos on tuo... Jos on tuo kattokato mennyt, kato, kun se vahottaa vesikato. Joo, niin on. Joo, sitten se... On menoa, kun se tuota katto alkaa vuotamaan. Joo, se on tuokin kato, että hirvitaulua helen. Olisiko nuo niitä kauhia? Niitä kauhia helekat. Ne on kivan näköisiä helekat. Eikö tätä kuntaa saa olla pois? En vielä ainakaan. Olokko?